toi Jaffa täällä, yritys numero 4. Ei hirveästi enää muttia, kun kaikki matsit on mennyt niin hyvin, mutta sit se menee siihen, kun siellä on joku mua parempi arvoinen. Se ei auta mua hirveästi, mä saan sen superkompon. Kyllä on motit niin hienoa. Oh my god. Joo, hei. Käydään luuttaa nää ennen kuin toi tyttö pääsee vedestä pois. Kato, jos tulee tuolla, niin ei se ole mitään chanssiä. Täytyy mennä tapansa. Se ei vaan mähä mitään. Mielessä muuten mennä, tossa se on. Et sä mulle pärjää. Joo, ei lähde. Jos toinen pienimuotoisen pommin hetkistä. Se ei hirveästi auta, koska mulla on niin paljon paremmat tavarat. Sä et nähdä minulle mitään. Okei, mä oon vaan hiljaa, ei saada tänään. Sitten mennään takaisin, me voidaan tappaa se jätkä, että me ei saada sieltä, mitään meillä ei oo järkeä. Kannas mennään vaan luottaa tuolla joku chesti, jotta se golden chestplate olla paras. Tuo päällä on joku. Se kysyn joku, sillä on hyvät tavarat. Piiloudutaan. Tää on kyllä kunnon spy-meininki. Spy-meininki. Missä se on? Tiedän vaan, että hiippaa tää jossain. Missä? Täälläks? Täällä se on. Nois jätkä! Mitä? Mitä? Vai että semmos peli yrität voittaa jätkä? Että semmoista hähä. Meikän koira rektas sut. Mun koira feilaan. Mulla ei tänään PvP mitenkään putkeen. Hei koira, mulla on sulle evästä. Hei, missä mun koira on? Sapli! Syö koira. Ole vapaa ja nouse seisomaan. Strict dance. Ei oo. Drop the bass. Okeihän se on. Nouse nyt seisomaan. Ai. Aeronakse, käytetään sitä. Mä en halua kuvaa chestplate, mutta se on vähän niinku liikaa pyydettä. Tää tulee suple ja mä en löytä teidän kanssa. Onko se horseman joku? Ei, jos lähtöt ajat sit. Where's my chestplate? Chestplate. Chestplate. Siltä on huonommat housut kuin mulla. Lakas vähän äsken, mä saatu tapettua saleen.
Tää koira oli se super OP. Kato nyt, se pelasti mut. Mä olisin ite delannut tolle, se kääntyi, se tappaa mun koira. Oh my god. Tää on pelin paras kitti. Nyt tikku, mä voin tehdä meille kultavyökkää. Nyt. Tätä me ei tarvita. Parkourataan tuohon päälle. Okei, ei. Pysyks tästä sitten? Kierrätään tähän. Kierrätään tähän. Ei keskellä on se enchanting table mesta. Au. Miten fiis mun ei kannattais mennä keskelle? Mun mä haluun tappaa tän tyymin täällä talossa. Mitä koira! Tää tappoi mun koira. Mitä meinaa? Se on varma kuolema. Se oli aika hyvä lause. Mä oon ylpeä itsessäni. Vitu ylpeinen paska. Okei, olla hiljaa. Mennään katsoa tää. Jätkä, sä oot saanut suplin. Lähetään haastaa. Tästä tulee tiukka matsi. Mennään ylös. Oi! Joo! Kierrätään vaan mieluummin. Tossa on kyllä kunnon mähinää. Tai no ihan kunnon mähinää, mut silti siinä on paljon porukkaa. Onneksi meillä on lähelläkään kuolemista. Voiko käyttää venettä hyödyksyyspoitissa? Mut siis sieltä on niin vaan ei ole järkeä. Mä voin mennä takaisin tänne fightiin. Onko Strena jatkanut? Joo, se on se Strena muuten. Just toi Strena. Ihan sama. Mä en enää jaksa pelaa. Mulla on kaikki muutkin matsit mennyt tälleen. Mä tein vähän tyhmästi, mä lähdin ton kimppuun. Mä en jaksa kuvaa enempää oikeesti, mun menee moti. Eli tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa painaa jompaa kumpaa peukkunappia. Muistakaa myös kommentoida, ja se olisi mun kannalta sit mörö.